Noin. Yes. Let's go. Noin. Mutta se oli kyllä hassu, että oli niin kuin tismalleen samanlainen peli kahdesti peräkkäin. Ei ole aikaisemmin tullut huomattua itse. Esseli. Jos täällä ylhäkerrassa on taas se Frenchi. Ei ollut. Mä menen haulikkovene kattaa avaa sen auttaluluukun nyt. Joo. Padlocki on siellä. Pihvi löytyy. Keittiö tutkittu. Mä menen laittaa sen pihvin tänne. Mä heitän messeli eteeseen ja olohuoneen lukko ei avattu vielä. Mä kattoo musta huoneen. Joo. Duct tape löytyy. Ja sen tuohon eteiseen kanssa. Kaukset löytyy. Se on ei taluka. Aha, chain cutterit. No niin, tänne oli koirakopiili ihan turha mennä. Vittu. That was a close call. With mummo. Just call me maybe. Menen sinne. Autotallissa on toi kaivon wrenchi. Melonissa oli safe key. Ja me laittaa tän padlockiin. Joo. Ja menen nostaa sen kaivo. Special key. Mä menen pappasin mestaan. Mhm. Hämmeri. Mä katon samalla mitä täällä pihan vajassa on. Pelkkä stokki. Luukku on sitten kellarissa oikeassa päädyssä. Okei. Tai leikkausluukku. Joo. Kattoo sitten kun se löytyy. Se voi olla tuo ylhäällä kyllä. Niin, mutta siis, eikö siis se luukku itse täällä alhaalla, mutta katterit pitää löytää. Niin. Juu. Niin. Ei kun niin. Joo, mulla meni sanat sekaisin. Ja täällä on myös tuo master key löyty kanssa. Joo. Mä menen laittaa ton duct tapein. Car key löytyi 3. Ja mitä muuta? Wrenchi, gasoliin. Joo, muuta ei tarvita. Ui, tää putos vielä kivasti tänne autotallin viereen tuolta.
Masterkin on siellä luukulla sitten. Joo, mä löysin fusen. Nice. Aha, katterit löytyy olohuoneesta. Okei, ne on tuot siellä luukulla jossain kohtaa, niin mä tuon hakeen ne kohta. Niin siihen papan luukulle. Juu. Meneekö sulla vielä sen verran, että jos mä käyn ne tuolta... Joo, me vaan ei oo panikki. Joo, jes. Ovelta avaan sen, tai katkoin sen. Noin. Mä vien tän Master Keyn tänne ovelle. Joo, mä tiputan VHS tuohon luukulle kanssa. Ui perkele. Se on ehkä tarkempi. Mummo tulee tänne alas meinaa. Joo, se Masterkin on se viimeinen, mä voin sen mukana sitten. Joo. Niin, se leikkasi todelta sen kaapeli. Joo. Joo. Ei helvetti. Mummo kämppii tätä basementtia nyt kivasti. Ei kivasti. No niin. Mind your fucking bees. Mä katon numerokoodin. Tai no, tässä mä voisin kyllä tulla ottaa se avaimen tohon, jos sä... Eiku joo, sä oot siinä. Noniin. Joo. 7184. 7184. Aika. Ais! 7 minuuttia. Ais.